Tai sit siellä on iso harjus. Ei ku harjus. Laskettu. Muukun Lotta. Punainen Lotta. Sit meidän pihi. Nyt me ollaan kaikki. Niin eriämpäin. Joo. Ihan nätti taide. Joo. Mikäs tämä on lajimääritykseltä? Samanlainen. Se on ihan niin eriämpäin. Hyvääkö tonne ahvitse? Ei muuta kuin ja tässä on 3,5 metriä meidän alla vettä ja tossa on vähän. Tästä voisi se iso taimenkin tulla. Puskee tänne päin vähän sitä reunaa. Tuossa on aika pintakivi, kun mennään ohi nätisti. Ei se olisi osunut vielä. Tuossa on kanssa. Harri Harjus. Suurharjukseksi muuttunut, mutta harjus kuitenkin. Tämä on luokka, 30 senttiä. Tämä on vieriä, onko se? Oh. No, sen saa nätisti siitä irti.
Tarkastetaan. On, se on totta, joo. No. Mennään sinne, missä on kala. Kala. Niin, ei sen enempää. Mikä liene varrekossa. Miten tämä on näin lyhyen? Ja nyt mä vasta tajusin, että tämähän on ihan snadi. Ei kun saari. Pikkuisen pykälää iso. Se on syvällä. Komia on tuli paikka.
pysytäänkö me siinä suunnitelmassa, että savustus pussi tuohon ritille? Kyllä se liikkuu jonkinmoista vauhtia, tuommoinenkin isompi alus. Ainakin jytkyttelee, mutta niinpä ne on jytkytellyt pienemmätkin. Kyllä sieltä siika tai harjust on tulollaan kyleistä päätellen. Siika! Hyvä! Että tarkisti. Kalan kokoinen. On se 50. Muuta kuin numppuri. Hieno hyvä Asko, hyvin ajoit. Olin, että keskimmäisessä on valma. Mitä? Ihan selvästi. Kolme kiloa. Erittäin laajaa. Luovuta ihan.
vilkas. Kulta vihreä musta. Siika, sanoisin. Hyvä. Tämä on Inari puistella. Kello vähän yli yksi iltapäivä.